crazy nyt kun mä oon ihan uninen vielä, mutta kävin just tankkaa mun auton mun veliä varten, kun se lainaa sitä tänään. Ja mun pitää alkaa nyt valmistautua. Tai ei pidä, mutta mä haluan. Tää mun uusi setuppi. Mä siis siirsin ton koneen ja kaikki. Mä siis siirsin ton setupin tonne nurkkaan. Se oli ennen niinku tässä näin päin. Oh my god, mun huone on kyllä niin sekamelska. Mut siis tää on niinku siisti, mutta siis täällä on niin paljon kaikkea, että tää niinku näyttää ihan sekamelskalta. Mut joo, en oo vielä keksinyt, mihin mä laitan noin mun kaikki figut. Ne on vaan nyt mun pöydällä ja silleen, mut MP tää uusi. Just sain meikattua, mut miksi mun meikki näyttää niin joka kerta sama juttu. Mun täis lähtee nyt joulupuurolle. Mut mä en oo vielä valinnut outfittia, mulla on vähän outfit-kriisi. Mä menin sieltä ainakin vois laittaa tän. Mä olisin laittaa mun punaiset sukkahousut, mutta pakko laittaa tämmöstä. Mä tietenkin unohdin kuvata mun puuroa, mutta nyt on puurolta palattu. Kello on ihan just 3. Meillä alkaa vasta 5 niin kun jouluateria. Et nyt mä vaan chillailen ja teen varmaan TikTokia ja sellaista. Ja, ei ole liian. No me kyllä vatuloitiin niin, että se olisi aika paljon jäädä. What the fuck? Tää on koko isokokonen. Tää maksaa 105 €. No siis jokainen on saanut nyt semmosen yhden ison lampun. Mitä? Marshmallow Primer ja Sigma. Sigma? Eikö me Niin. puhuttu tästä Sigmasta Joo. justiinsa? Sigma Brushes. Se menee vähän heti. Voisin keväällä ostaa Me kukkimme Joo. lahjaksi. Mä oon ihan täynnä. Mä menisin, että mä voisin vetää parin tunnin striimin nyt. Kyllä, jouluaattonakin tehdään töitä. Aina pitää striimata, koko ajan pitää striimata. En nyt voi olla tyyppejä, ketkä ei välttämättä vietä joulua, niin sitten on kiva olla niille seuraksi. Mulla tulee jouluaattovlogi, miettikää. Etkö ole vetänyt taas tänä vuonna pukkia parasta? En oo vetänyt parasta pukkia. Hyvää joulua Essi. Hyvää joulua mun waifu. Oh my god. Kroko oikeesti.